Hei, nimeni on Mart Sander ja olen historiallisen TV-sarjan Huorat kirjoittaja sekä ohjaaja. Laatudraama syntyi Viron tasavallan 100-vuotisjuhlavuoden kunniaksi. Irene, panon meitä monta aikana, että mitte sekata. Huorat on vilaus Viron kohtalokkaisiin toisen maailmansodan alun vuosiin, kerrottu niiden silmien läpi, jotka työskentelevät ja vierailevat Tallinnan pienessä eliitti-ilotalossa. 8 naisen lisäksi rouva Kuk ja tytöt, jotka työskentelevät herrankerhossa. Suurin osa hahmoista on historiallisia henkilöitä, jotka vierailevat Tallinnassa näinä vuosina. Heidän joukossa on korkean tason Neuvostoliiton ja Saksan viranomaisia sekä vakoja, urheilijoita ja taiteilijoita, maanpettureita sekä sotilaskarkureita. Voilà, harrasteklubi. Tarina alkaa myöhäissyksyllä vuonna 1939. Tytrukud, ärme muutunud liiga tõsiseks. Meil on kõik korras. Ja kun me oma kaardid õigesti mängime, jääb ka kõik korda. Viro oli itsenäinen, mutta se oli allekirjoittanut syyskuussa 1939 avunantosopimuksen Neuvostoliiton kanssa. Sen mukaan Viro oli pakotettu luovuttamaan puna-armeijalle tukikohtia alueillaan. Daamid! Здравия желаю, красавицы! Myös herrainkerhossa avataan, että näennäisen rauhan takana piilee sodan vaara. Uudet asiakkaat ovat sodan, ei rauhan miehiä. Понимаем бокалы за мир и дружбу. За дружбу между нашими странами. Tere! Vavandus! Virolaisille nämä vuodet merkitsivät vaarallista kävelyä ideologisella veitsenterällä. Miten virolaiset onnistuivat säilyttämään tietynlaisen normaalisuuden illuusion, luottamuksen kansansa ja maansa tulevaisuuteen, niinä kyyditysten, kauhun ja miehityksien vuosina, on aihe, jota Huorat yrittää tutkia. Viron ja Suomen historiat joutuvat eri teille vuonna 1939, jolloin Suomesta tuli Viron, Latvian ja Liettuan rinnalla ainoa maa, joka ei hyväksynyt Neuvosto-Venäjän vaatimuksia, joiden oli määrä taata näennäinen rauha. Suomalaiset valitsivat toisin, ja puna-armeijan hyökkäys Suomeen alkoi 30. päivänä marraskuuta vuonna 1939. Nõukogude liit katkestas diplomaatlikud suhted Soomega ning Nõukogude saatkond tuuakse Helsingist üle Tallinna. President Roosevelt avaldab toetust Soomele, Hitler aga Venemaale, kellel olevat täielik õigus nõuda Soomelt sama kui Balti riikidelt. Ja siin Soome pool on provotseerinud piiri rikkumisi ning tulistanud Nõukogude üksusi püssidest ja kahuritest. Nõukogude pool on tulele vastanud. Kas sama ei toimunud 3 kuud tagasi Poolas? Me peaksime ka minema Soome uudiseid kuulema. Petomaiset teot vai terästävän tahtoamme ja luistavat horjumatonta taistelupäätöstä. Sõda on alanud. Aga ajaleht räägiks ju sellest. Kell 7 hommikul rünnati Soomet. Kell 9 ja uuesti 10:30 pommitati Helsingit ja teisi Soome linna. Aga Soome on ju nii lähedal. Mõtle, kui mõni lennuk peab Tallinnat kogemata Helsingiks. Kas te tahate teada, kus need lennukid startisid? Eks ikka meie lennuväe baasidest, mida me Nõukogude Venele rentinud olema? Kui mul on valida, kas elada riigis, kust võõrad pommilennukid õhku tõusevad, või riigis, kuhu need pommid langevad, mina valin esimese. Kas meie valitsus ei saa midagi teha Soome kaitseks? Saaks. Kui me praegu teeksime siin Eestis kõik punased kahjutuks, me oleksime automaatselt Soome liitlased. Mis mõttes kahjutuks? Monika ei vasta sellele küsimusele. Ega mõtle enam selliseid asju. Sakslased pommitasid sõja esimesel päeval Varssavit. Venelased teevad sama Helsingiga. Mis sa arvad, kaua väike Soome Venema vastu suudab seista? See sõda mõne päevaga läbi. Jõulude ajal tantsib Stalin Helsingis. Soomlased ei alistu. Meie ei tahaks ka alistuda. Aga kui ikka 200 korda suurem Nõukogude liit otsustab Eesti maakaardit minema pühkida, siis ta seda ka teeb. Ja kiiremini kui maailma press jõuaks sellest isegi uudist kirjutada. Suomi sai paljon myötätuntoa ympäri maailman.
ja sodan alku synnytti suurta neuvostovastaisuutta. Viron kansan suhtautumisesta Suomen käymään talvisotaan ei ollut minkäänlaista epäilystä. Kansa oli Suomen puolella ja jännitti Suomen menestyksen puolesta. Vaikka viranomaiset eivät toimintaa suosineet, päinvastoin, erilaisia keräyksiä Suomen hyväksi järjestettiin ja lukuisia virolaisia nuoria miehiä siirtyi jäätyneen Suomenlahden yli auttamaan veljeskansaa. Moskva raadio ei ole ka sõjast sõnagi rääkinud, nagu polekski midagi lahti. Aga enne kui ma väljas käisin, siis põhjatuules oli selline vastik suits. See on Helsingi põlemise lõhn. Kui Soomes on sõda, siis olgu siin ka. Igas voodis. Arvate, et soomlane laseb ise põlvili ja palub rahu, aga näe. Venelane ei see jalgagi piirist üle. Lahti raadio kutsub eestlasi relvile. Oleks ma poiss? Ha! Mul läks juba teel Soome. Heiner läks ka Soome sõdime. Kes? Heiner, mu keskmine vend Heiner. Kalle ju läks juba esimestel päevadel. Räägitakse, et juba mitu tuhat Eesti poissi on öösiti üle jää Soome suusatanud, et seal Venemast võidelda. See ainult vihastab Moskvat, et Eesti Soomele abi saadab. Ega nemad ei tea, et pole ju sõdurid. Rohkem nagu koolipoisid lähevad seiklusi otsima. No midagi peab ju tegema. Tosiaan, tarinassamme myös tytöt antavat panoksensa Suomen hyväksi. Ja kampsunit lähevät katille aina kenammaksi. Muidugi ei ole vaja reklaami teha, et need ilusat kampsunit tulevat Soome poistele just siit majast, aga Soome lahe jää peal on nad päris mitu elu päästnud. Jaa, me anname kama väikese panuse Soome vabaduseest. Jaa, praegu koome meie nende lõikejärgi, aga varsti hakkavad nemad meie lõikejärgi. Mis siis on, kui tõeb küsida? See on uus Eesti kogume. Rahvuslik maavillane presentatiiv. Elmar, ma arvan, et me läheme kokkidega salongi. Siin on liiga labane. Viimeiset virolaisvapaaehtoisten ryhmät tulivat Suomeen vain 2 päivää ennen rauhaa. Aga sõda on jo läbi. Keegi ei oottanut meistäsi Soome sõdima. Ja onkin parem. Ei ole vaja minna sõda otsima. Sest sõda leiab siin alati ise üles, kui vaja. Vot jah, eks ei jõudnud jah sinna maale. Plaanisime küll. Kui Soome poiste kampsun ette näidata, siis on nagu lihtsam, valetada. Oi, see oli hea nali. Nad tulid kampsunit ostma. Sõtta ei julgenud minna. Aga tahtsivad ka linna peal leputada, et nemad on ka Soome poisid. Kõige tähtsam on see, et siin ei ole ükski pomm langenud. Äkki venelased hakkavadki pommitama nagu Helsingi? Aga kui me Nõukogude liitu kuuleme, siis ju ei hakka ega ennast ju ei pommitata. Pian kuitenkin ymmärrettiin, ettei välttelypolitiikka pelastaa maan itsenäisyyttä. Viron itsenäisyyden viimeisinä päivinä, kesäkuussa 1940, elätettiin salaa toivoa, että Viro ja Suomi voisivat kuitenkin yhdistäytyä Neuvostoliittoa vastaan. Hallituksella oli suunnitelma. Mutta miten toteuttaa se miehitysarmeijan nenän alla? Kui Soome tahaks venelasele kätte maksta, siis garanteeriks Eesti pool täieliku sõjalise vastupanu vene vägedele ja relvavendluse Soomega. Miks Soome peaks olema sellest huvitatud? Eesti riik ei pakkunud Soomele relvavendlust, kui neid rünnati. Vaevalt, et soomlased meile nüüd appi tuttaksid. Yksi mielenkiintoisimmista hahmoista, joka muotoili Viron kohtaloa näinä päivinä, oli nuori amerikkalainen diplomaatti Henry Antheil. Henry ise töötas 5 aastat Moskvas Amerika saatkonnas. Nüüd on ta kulleriks Helsingis. Nii ta saadettigi siia jälgima vene vägede liikumist Eestis. Ja ise nii noor mees. Noh, teda ootab poliitikas suur tulevik. Ma ei imestaks, kui ta ühel päeval kandideeriks ühisriikide presidendiks. Itse asiassa oli tuleva Yhdysvaltain presidentti jo vieraillut Virossa. Samana vuonna 1939 nuori John F. Kennedy vietti 3 päivää Tallinnassa. Ja tokihan hänellä kirjassa ja sarjassa on romanttinen seikkailu erään herran kerhon neidon kanssa. Niin on myös Henry Antheililla. Vaikka hänellä oli virallinen morsian Helsingissäkin.
It's such a pleasure to meet you all. As it is for us, miss, I'm sure. Are you here only to fulfill some important mission? And I'm the means to it, as well as an unexpected bonus. I do hope you're not being serious. Is there anyone these days that doesn't have a hidden motive? Well, how about you? Do you have a hidden motive? Oot, kas ma saan õieti aru? Te tahate Soomele raha saata? Oli selline plaan. Soomele Rootsist Eesti Keskpanga kullavarudest täiendavat laenu anda. Aga Kremli nõudmisel on meie arved Rootsis kahjuks külmutatud. Ja meie Inglise kuld ei jõuaks mereblokkaadi tõttu mitte kunagi Soome. Aga meil on endal veel väikesed varud. Ega vähe, aga siiski. Oot, kas ma saan nüüd õigesti aru, et Henri peab Soome viima Eesti kulla? Ühesõnaga, Henri Hantail on meie parim ja ainuke võimalus. Are you mad? Where did you get that? They won't get you. They won't get the Estonian gold. It appears you know far too much for your own safety. Tosiaan, erään teorian mukaan kuriri Antailin oli määrä toimittaa Suomeen koskemattoman diplomaattipostin joukossa noin 100 kiloa kultaa. Se saattoi määrätä hänen kohtalonsa. Taavel Tanu, kartsin, että mä en ääkei sinne. Mä kirjoitan kohe, kun me olemme maantunut. Hyvät matkustajat, lähtöselvitys lentoyhtiö Aeron lennolle Tallinnassa Helsinkiin alkaa. Dear passengers, we now begin boarding the passengers for airline company Aero's flight to Helsinki on airplane Kaleva. Kultateorian pystytti historioitsija Carl Fredrik Goist, joka on tutkinut Kalevan tapausta vuosikymmeniä. Hän on nimittäin Kalevan kapteenin Bo von Willebrandin poika. Lento vapautus. Pitäätkötyssä. Neuvostokoneet pudottivat Kalevan heti sen noustuaan Tallinnan lentokentältä. Kaikki 9 koneessa ollutta matkustajaa ja miehistön jäsentä menehtyivät. Niiden joukossa Henri Antail ja hänen rakastettunsa Maria. Brigitte, sä kuulet ikkä, mitä mä räägin? Saat sä aru, mitä mä ütlesin vai? Yksi nainen. Yksi lennuk. Yksi riik. Tähtsusetu statistika. Tühine ääremärkus 14. juuni päeväsündmuste jadas. Mutta elämän janoa, tarvetta olla kaunis ja rakastettu, ei voi sammuttaa, ei sota, ei väkivalta. Pyrkimys onnellisuuteen on juurtunut luonteeseemme. Huorat on tarina naisista, jonka nuoruus elettiin väkivallan vuosina. Tarina kansasta sodan jaloissa. Traagisesta elämästä, jonka tavallinen ihminen kesti huumorin avulla. Luottaen, että rakkaus on ase, jonka edessä kiväärit vaikenee. Mis sinä arvat, Alice? Minä arvan, että ükskõik, kes siia tuleb. Ükskõik, mis juhtub, meid on igal võimul vaja. Ja sõja ajal ei ole valuuta mitte kuld, vaid armastus. Väga hea. Teate, kui Metsla siia tuleb, siis tema selgitab meile kõike. Ja küll te näete, need on Stalini lepitamiseks välja hüütud otsused. Et ta ei teeks meiega sama, mis Soomega. See garanteerib rahu. Mutta toivo rauhasta oli jo menetetty. Euroopan orjakauppiaat ja parittajat Stalin ja Hitler pakoittivat kokonaisia kansoja henkiseen ja psyykkiseen prostituutioon, ylistämään ja vannomaan ehdotonta rakkautta kaikelle, jota vihattiin ja pelättiin. Sarja seuraa naisten kohtaloa, joista tulivat sotilaat ei taistelukentillä, vaan makuhuoneissa. Vaikka historia pysyy mieluiten hiljaa tällaisista naisista,
on aika kertoa heidän tarinansa ja tunnustaa heidän panoksensa Viron vapauteen. Sarjasta, kuten myöskin kolmiosaisesta romaanistani, johon se perustuu, on tullut erittäin suosittu. Merle Valmiste on palkittu roolisuorituksestansa vuoden parhaana näyttelijättärenä. Sie sind es, Ataman! Falkenberg! Toivottavasti jatketaan ensi vuonna toisellakin kaudella. Hei hei! Thank you.